Tervetuloa Mikko Kivinen tähän podcast-lähetykseen. Mukava saada sut tänne Luvialle Eurajoelle. Miltä tuntuu tässä ekassa ennen kuin lähdetään esittelemään tarkemmin miestä? Kiitos kutsusta. Oli mukava yllätys ja ensimmäinen podcasti, niin tulee varmaan olemaan mielenkiintoinen kokemus. Varmasti. Hienoa, että pääsit tulee tosiaan, kiitos. Ja tosiaan Mikko Kivinen, hän on yrittäjä, Telian kokoomuksen puheenjohtaja, myöskin Porin yrittäjissä oot aktiivisena toisena varapuheenjohtajana, jos on ymmärtänyt oikein. Kyllä. Myöskin oot Satakunnan kokoomuksen taloudenhoitaja tällä hetkellä, sekä sitten totta kai Porin kaupungin kuntavaaliehdokas, eli tässä tulee erittäin mielenkiintoisia keskusteluja vielä varmaan siihen liittyen sitten. Kyllä, ehdolla ollaan. Hienoa. Okei, jos lähdetään ensin purkaa tästä, että miksi sä lähdet ehdolle? Mä oon pitkään ollut kokoomuksen jäsen, en ole ollut ehdolla, olen ollut itse lähinnä taustajoukoissa just järjestötoiminnassa vaalikampanjan päällikkönä. Ja nyt näyttää siltä, että olisi aika kokeilla niitä omia mahdollisuuksia myös päästä päättäviin elimiin Porin tilanne on tällä hetkellä sellainen, että se kaipaa nyt uusia tekijöitä. Niin kuin olet ehkä mediastakin huomannut, Porin taloudella ei mene kauhean lujaa. Kyllä. Tilanne muistuttaa ehkä hiukan Titanickia, että tuo viulu soi, vaikka laiva on uppoamassa. Eli nyt me kaivataan ehkä uusia päättäjiä ja sellaisia, kenellä ei ole sitä pelkoa, että tuleeko pääsy jatkokaudelle, jos tehdään koviakin päätöksiä. Ja sillä kulmalla on itse lähdössä, että mennään tekemään nyt ne päätökset, mitä siellä tarvii tehdä, jos luottamus annetaan ja katsotaan sitten sen jälkeen, että jatkuuko se 4 vuoden jälkeen vai ei. Mutta niin, nyt olisi aika tehdä korjausliike ja tuntuu, että nykyiset ei ole siihen vielä pystynyt sitä tekemään, niin siitä aika vaihtaa miehistöä. Mutta miltä susta tuntuu, kun tätä on kumminkin kokoomuskin ollut niin monta vuotta mukana tuossa Porin kunnallispolitiikassa ja siellä on erittäin hyviä ja kovia johtajia ollut muun muassa niin kuin Pentti Kilkku, tällä hetkellä Juha Vasama ja näin, niin, ja nyt Pori taitaa esittää jopa 0,75 veroäyrikorotusta, jos ymmärsin, niin mitä sä niin kuin näkisit, että miten tämmöinen vasemmisto sosiaalidemokraattijohtoinen kaupunki, missä kuitenkin on ollut kokoomukseltakin niin kuin todella hyviä nimiä, niin miten sä, niin kuin, mikä sun lääke olisi siihen? Siihen ei ole mitään yhtä helppoa lääkettä. Se, mitä meidän pitää pystyä tekemään, on se, että me saadaan kokoomukselle laajempi kannatus. Koska nythän nähtiin, Porissa oli tarkoitus aloittaa YT-neuvottelut, tai näin kaupunginjohtaja esitti. Kokoomus oli ainoa, ketä olisi oikeasti halunnut käydä aidot YT-neuvottelut, mutta nyt oli ajatuksena, mitä muut puolueet sitten esitti, että käydään YT-neuvottelu, ketään ei voi irtisanoa, lomauttaa tai mitään muullakaan tavalla tehdä. Et ilmeisesti se on semmoista, että käydään juomassa pullakahvit ja todetaan, että jotain tarvitsisi tehdä, mutta ei voi mitään oikeasti tehdä. Joo. Eli ainoa lääkehän tähän on kokoomus sitten tällä hetkellä. Joo, toi on varmasti aivan totta ja tuntuu vaan vähän siltä, että onko tässä Pori jäänyt jollain tavalla niin pois rattaalta, tämmöistä kehityksen rattaalta jossain kohtaa, koska meillä on ollut isoa teollisuutta, ja varmaan se osittain on ollut se syy, miksi meillä on näitä demareita sitten, jotka on todella syvälle tämän yhteiskunnan lonkeroihin tavallaan niin laittanut ne lonkeros sisään, että tosko miettii just niin kuin Porissakin on tällaisia firmoja, kaupungiyhtiöitä kuin YH-asunnot ja muut, niin kyllähän siellä on uskomattomia keikautuksia, mitä on tapahtunut. Et miten sä koet, että tällaiseen melkein niin kuin mafiahenkiseen vallankäyttöön pystyisi laittaa vähän niin kuin kapula rattaisiin? Olisiko siihen joku tämmöinen, niin kuin, mikä olisi semmoinen hauska yksi esimerkki, mitä voisi tehdä? Yksi iso esimerkki on tietysti se, että me muutetaan se miehistö, ketä siellä valtuustossa istuu. Eli siellä on niitä samoja jannoja istunut monta kymmentä vuotta, niin ehkä nyt on sitten aika laittaa ne
laittaa ne vaihtoon ja katsoa, että mitä saadaan aikaiseksi. Siinä kaupungilla on tosiaan näitä erilaisia yhtiöitä, niin kuin mainitsin YH-asunnot, sun muuta, kaupungilla on oma orkesterikin ilmeisesti. Se, mitä me nyt pitäisi ihan oikeasti tehdä, on miettiä, mikä on kaupungin rooli. Mitä kaupungin pitää tehdä, ja pitääkö kaupungin tehdä kaikkea, niin kuin Porissa kaupunki nyt tekee. Eli pitääkö olla oma orkesteri, pitääkö olla sitä sun tätä. Meidän pitäisi ehkä palata siihen perustehtäviin, eli ne mitä lakisääteiset tehtävät on kunnalla, niin ne hoidetaan. Kaikki muut hyvin harkinnanvaraisesti. Ja ne lakisääteisetkin tehtävät, mietitään sitä tapaa, millä niitä toteutetaan niitä tehtäviä. Eli kaikkea ei tarvitse tehdä oman väenvoimin, niitä voi yksityistää, niitä voi kilpailuttaa. Mutta Porissa tunnutaan menevän jatkuvasti siihen suuntaan, että kaupunki ottaa bussiliikennettä, kaupunki ottaa jätehuoltoa tai kaupunki ottaa nyt esimerkiksi jotakin vanhuspalveluita tai vastaavia tai näitä vanhuspalvelupaikkoja itselle. Niin ehkä se ei ole se oikea tapa. Jos meidän veroprosentti nousee koko ajan, niin nyt on se aika tehdä jotakin muutoksia. Joo, varmasti näin on. Ja sanotaan vielä tästä, mäkin kun itse olen ollut tuolla yli 7 vuotta kaupunginvaltuutettuna Porissa aikanaan, niin olen tutustunutkin tähän itse asiassa tällainen niin sivujuonteena tähän Pori-sinfoniettan toimintaan, ja olin itse ihan samaa mieltä kuin sinä aikaisemmin, mutta sitten on kyllä todella laadukasta musiikkia ja todella hyviä artisteja tai tällaisia niin kuin taiteilijoita tai henkilöitä, jotka siellä työskentelee, että se on toisaalta kyllä todella laadukkaasti toteutettu, mutta on täysin oikeutettu kysymys, että mitkä kaikki on kaupungin tehtäviä. Eli niin semmoinen pitäisi periaatteessa lähteä niin ihan 0–100 varmaan perkaamaan, ettei mitään jätettäisi tavallaan keskustelematta ja mietittäisiin, että mitä se sitten olisi. Nyt kun voidaan vielä palata tuohon Pori-kaupungin niin tavallaan taloustilanteeseen, mutta nyt koska aika polttavan asian on ollut nyt nämä Yhdysvaltain presidentinvaalit, jotka ei ole vieläkään ratkennut, nyt on kuitenkin torstai-ilta, niin mikä sun nyt on kumminkin perjantai-ilta, niin mikä sun toi oma fiilis on näistä Yhdysvaltain presidentinvaaleista ja minkä takia siellä ei ole vieläkään löydetty ratkaisua? Tilanne on aika kaoottinen, kun seuraa, mitä siellä on tapahtunut. Äänten laskenta kestää jostain syystä nyt aivan järjettömän pitkään. Osassa osavaltioissa on keskeytetty äänten laskentaa, sitten on taas yhtäkkiä jatkettu, kun on julkinen paine noussut niin kovaksi, että nyt voi odottaa 2 päivää ja jatkaa sitten ääntenlasku. Osassa osavaltioita odotetaan vielä postiääniä. Osassa osavaltioita käydään jo taistelua oikeudessa siitä, että voidaanko niitä postiääniä hyväksyä, jos ne tulee vaalipäivän jälkeen. Ja se jää sitten nähtäväksi, mutta sillä on iso merkitys myös siihen vaalin lopputulokseen, että mitä ääniä loppuviimeksi tullaan hyväksymään. Eli mä näkisin, että joka tapauksessa ne marginaalit on nyt todella pienet. Jokaisessa osavaltiossa tullaan haastamaan tavalla tai toisella, epäillään vaalivilppiä tai muuten näiden postiääneen, että voidaanko niitä vielä hyväksyä, sun muuta. Siitä on nyt todella paljon mediassa ja sosiaalisessa mediassa näitä videoita ja keskustelua käynnissä, että mitä oikein on tapahtumassa ja mielenosoituksia suuntaan jos toiseen. Eli ihan varmasti oikeudessa se tullaan ratkaisemaan nämä vaalit. Ja se, mikä mun mielestä on nyt ehkä iso riski tässä on se, että koska ne marginaalit on tällä hetkellä tietyissä vaankieliosavaltioissakin puhutaan muutamista tuhansista tai 10 000 äänistä. Eli uudelleenlaskennat tulee ihan varmasti. Ja sitten kun on esitetty, että voi olla vaalivilppiä, jos ei käydään oikeutta, että oliko sitä vilppiä vai ei. Joo. Seuraavan presidentin asema tulee olemaan kyseenalainen. Siis hänellä tulee olla erittäin vaikeaa, jos näitä kaikkia väitteitä ei perinpohjaisesti tutkita, niin hänen legitimiteettiinsä tulee olemaan sinänsä ainakin sen häviävän osapuolen silmissä kyseenalaistettu. Eli ei tule olemaan helppo tehtävä olla presidentti, jos ei näitä kaikkia syytöksiä käydä läpi. Eli tulee mieleen esimerkiksi nyt mediassa oli raportti, että New Yorkissa 105-vuotias nainen oli
oli tilannut itselleen absentee ballotin, eli poissa oleva henkilön äänestyslipukkeen, saanut sen, täyttänyt sen, allekirjoittanut sen ja lähettänyt takaisin ja äänestänyt demokraattia. Ja ainoa ongelma, että hän on kuollut vuonna 2012, niin se on todellakin poissa olevan äänestänyt, mutta kun tällaisia paljastuu, niin kyllähän se nakertaa sitä luottamusta siihen koko järjestelmään, ja sen takia on tärkeää, että kaikki nämä syytökset ja mitä on tullut esiin, niin pitää tutkia todella hyvin, koska muuten tämä maa uhkaa sitten todella jakautua entisestään pahemmin. Joo, ihan varmasti olet oikeassa, ja miten sä näet sitten tällaiset, täällä on tosiaan niin nyt isompia ryhmittymiä, ja mä en tiedä kuinka paljon Suomessa vaikuttaa, mutta varmaan pikkusen on nekin nostanut päätään, tällaiset kuin Antifa, ja sitten tietenkin jos ajattelee tällaisia militia-gruppeja, mitä Jenkeissä on, jos ajattelisit, että nämä niin olisi vastaavat toisiaan, ja kai molemmat on jossain mielessä niin terroristijärjestöjä, tietyllä tapaa, vaikka onkin nyt kyse tällaista sisämaaterrorista, mutta mitä mieltä sä niistä oot? Täytyykö niitä pelätä Suomessa? Mikä sun näkemys on? No kyllähän siellä nyt Yhdysvalloissa on Attorney General William Barr on puhunut just, että Antifa on periaatteessa domestic terrorist organization, eli he tämmöistä niin kuin designation ja määritelmää silloin nyt leimaa lyömässä, ja presidentti Trump on tehnyt samoin. Ja kyllähän siellä on, sehän on kuitenkin hyvin niin kuin löyhä liike sinänsä, että siellä ilmeisesti on eri soluja eri alueilla ja kaupungeissa, ja se kuinka verkostoituneet ne on keskenään, niin on sitten ehkä kuka tietää, että sitä varmaan viranomaiset siellä sitten tutkia ja selvittää. Mutta se ongelma, mikä siinä on, niin siellähän tietysti on ollut nyt näitä mielenosoituksia, ja ne on ollut väkivaltaisia, ja kyllähän se aika vakava on, jos normaalit ihmiset ei uskalla enää kadulla kulkea tai kotona olla, ja poliittisin motiivein periaatteessa sitten ollaan kaduilla, ja siitä kärsii sitten viattomat ihmiset, yrittäjät, sun muut. Eli vaikka kuinka olisi eri mieltä toisen kanssa, niin ei se oikeuta sitten omaisuuden tuhoamiseen ja henkilöihin menevää väkivaltaa. Niin täällä oli Suomessakin nyt joku semmoinen tiellä mielenilmaus, jos poliisi sitten päätyi käyttämään tätä jonkunnäköistä sumutetta näihin. Ja niin mikä sun näkemys siitä on, että onko meillä niinku kovenemassa tämä voimakäyttö sitten just tällaisissa tilanteissa täällä Suomessakin? Ehkä se on siihen suuntaan menossa. Tietysti se, että poliisi joutuu miettimään aika tarkkaan ennen kuin käyttää sitä voimaa näissä tilanteissa. Tietysti jos virkavaltaa vastustaa ja toistuvista käskyistä huolimatta ei niin kuin niihin käskyihin reagoi, niin sitten poliisilla on se mahdollisuus viimeisenä keinona käyttää sitä julkista yleistä rauhaa ylläpitääkseen niin voimakeinojakin. Eli poliisi on ilmeisesti varoittanut näin tekevänsä, ja sitten on alkanut tapahtumaan, kun ei sitä varoituksia kuunneltu. Niin, kyllähän totta, ja siinä oli se mielenosoituskin silloin aikanaan, siitä on kyllä varmaan 10 vuotta aikaa tai yli, niin missä oli semmoinen rinki silloin, missä poliisit sanoi, että kaikki täytyy poistua tältä alueelta. Siellä oli joku isäkin ollut lapses kanssa siellä, ja sitten kun niitä oli viety niitä mielenosoitteita sitten pidätyksenä, se on se poliisibussiin, niin sehän se isä siinä niin taputteli lastaan niin olkapäällä, näytti poliisia sormella ja sanoi, että noi on pahoja ihmisiä. Niin kyllä tässä niin jollain tavalla tässä Suomessakin ollaan menossa sellaiseen tilanteeseen mun mielestä, missä on aika kestämättömiä mielipiteitä ihan tällaisilla niin suht järkevillä yhteiskunnan edustajilla, niin mä näen, että maa niin jollain tavalla kahtiin jakautuu. Eli tulee olemaan semmoinen, niin voisi sanoa, että älykäs maakunta tavallaan edustus, missä sitten ihmiset tavallaan käyttää tällaista maalaisjärkeä, miksi sitä sanotaan yleensä. Ja sitten tulee olemaan tämmöinen niin Helsinki-stadilainen tämmöinen niin eliitti tietyllä tapaa, jotenkin tuntuu siltä, joka on aina oikeassa. Että tässä on niin kahta erilaista niin älykkyysryhmää. Ja mun oma henkilökohtainen näkemys on, että periaatteessa just Jenkkien tämä 50-50 jakautuma, mikä siellä nyt on, niin on samanlainen. Että se, että se niin sanottu coastal elite, eli rannikkoeliitti, mikä Jenkeissä nyt on tietenkin nämä Hillarit ja Bidenit ja muut, niin kuin Kalifornia ja New York ja näin, niin niillähän on varmasti paljon just tällaista besserwisser, että me tiedämme paremmin, miten maailma kuuluu mennä,
ja sitten kun taas täällä niin kuin, tiedäksä, enemmän rural, eli niin kuin maaseudulla tai maakunnissa, niin kuin jopa voisi ajatella Michigania, vaikka siellä onkin Detroit, isoja kaupunkeja ja muita, mutta silti tavallaan vähän enemmän silleen syrjässä New Yorkista ja Kaliforniasta, niin jotenkin tuntuu, että sieltä niin kuin kumpuu semmoinen toisenlainen know-how, että miten asia kuuluisi tehdä. Et mikä niin kuin tässä maailmassa filosofisesti, miten me pystytään, niin kuin, like Helsinki vs. muu Suomi, miten me pystytään tulevaisuudessa poimimaan se, että mikä on oikein? Vai onko se niin kuin tämä tulevaisuuden politiikka? Se on varmasti se tulevaisuuden politiikka tulee olemaan tätä. Eli niin kuin just kuvasitte, Jenkeissä on tämä niin sanottu flyover country, mikä on nyt vaalikartallakin näkyy, hehkuu punaisena. Ja eli voiko sä selventää näille kuulijoille, mitä se tarkoittaa? Eli flyover country on periaatteessa tämmöinen, se voisi ehkä verrata Suomen maakuntiin, eli semmoinen republikaanien äänen kannattaja-alue, eli enemmän tämmöinen maaseutumainen, niin kuin Suomen maakunnatkin ehkä on, niin näihin verrattavissa oleva. Eli perinteiset arvot, konservatiiviset arvot, siellä uskotaan Jumalaa ja käydään kirkossa ja ajetaan pikapilla ja haulikko voi olla siinä takan päällä ja näin poispäin. Hyvin perinteiset, traditionaaliset arvot. Ja sitten taas just ne rannikkokaupungit, niin ne on enemmän sitten liberaaleja ja tällä tapaa ehkä vapaamielisempiä ja sitten ja demokraattisia. Demokraattisen puolueen edustajat on sitten yleensä siellä edustettuina. Joo, eli onko sä sitä mieltä sitten, että tai miten se niinku tavallaan menee, että jos maaseudulla ottaa sen autonsa ja ajaa torille ja syö lähiruokaa ja menee kotiin ja pistää saunan ja takan päälle, versus siihen, että joku cityvihreä polkee sillä pyörällään tai sähköpyörällään sitten jonnekin paikalliseen isompaan kauppakeskukseen ja ostaa sieltä jotain kasvisruokaa tai miksei liharuokaakin ja mitä sitten syökää, niin, niin onko tässä niinku selkeästi joku tämmöinen niinku juttu, että jompikumpi näistä ihmistyypeistä tässä maassa elää niinku oikeampaa elämää, sellaista niinku aidompaa, sellaista niinku mikä kuuluu elää, mitä täytyisi mun kertoa sulle vähän niin kuin lähetyssaarnaaja, että näin sinun tulee elää, jotta olet hyvä ihminen, ja jos et, niin pääsi sinä menetät. Joo, ehkä se jos ihminen elää semmoista elämää, mikä tekee hänet onnelliseksi, niin ehkä se on silloin oikeaa elämää, ja ehkä ihan liikaa muuten ei voi siihen sitten tulla sanomaan. Eli tämmöinen ehkä libertaari näkemys siinä suhteessa, eli se on tietysti usein arvopolitiikkaa, mikä jakaa sitten ihmisten mielipiteitä ja niistä sitten taistellaan. Ja ehkä se ongelma ei olekaan siinä, että jotkut elää tietyllä tavalla, vaan se on sitten siinä, että kun se menee valtion tasolle ja sitten tehdään lainsäädäntöä, että miten se vaikuttaa niihin ihmisiin. Ja sitten kun siellä on vahvoja arvoja ja uskomuksia, miten ihmiset ajattelee ja näkee maailman taustalla, niin siitä tulee se kisma. Joo. Eli vähän niin kuin periaatteessa, jos olet katsonut tämän kanadalaisen professori Jordan Petersonin, oletko hänen näihin johonkin tuotantoon, oletko tutustunut? Joitakin hänen, hiukan on katsonut Petersonin juttuja kyllä. Eli hänhän nimenomaan tuo sitä esiin, että hän ei ole koskaan tavallaan loukannut ketään ihmistä, mutta hän ei suostu tottelemaan lakia, joka käskee hänen tehdä tällaisia hänen mielestään niin kuin älyttömyyksiä sitten, koska esimerkiksi se, että kun meillähän ei ole onneksi tätä ongelmaa, että meillä olisi he ja she, mutta kun esimerkiksi Kanadassa on, niin on ollut iso juttu siitä, että jos olettaa toisen sukupuolen väärin vain ulkonäön perusteella, niin voi joutua ongelmiin. Ja varsinkin, jos on semmoisessa roolissa tai semmoisessa, niin se on mun mielestäni vähän niin kuin mielenkiintoinen se laki, just mä en nyt muista sitä pykälää, just tässä mä voin liittää se tuohon videon alalaitaan, mutta on mun mielestä aika raju homma,
että sun pitää olla niin varovainen tulevaisuudessa niin sanotussa vapaassa sanassa tai vapaa puhe ja free speech, niin onko se niinku sitten historiaa? Mitä sä tähän koko juttuun niinku sanoisit? Niin se on aika huolestuttavaa, että jos sä et uskalla edes kutsua jotakin mieheksi tai naiseksi, jos näin vakaasti näet silmilläsi ja kuvittelet, että toinen on, niin jos teet sen virheen, niin mun mielestä se on sitten vaan harmillinen virhe, jos toinen onkin jotakin muuta, että kyllähän sitä voi sattua. Ja ei sitä varmaan kukaan tee tahallaan tai loukatakseen, että jos väärin sanoo. Miksi meillä on sitten tämmöinen niin mies ja nainen käsite? Tai siis tavallaan itse on kyllä sitä mieltä, että se on ihan syystä, että niin voi periaatteessa vähän niin kuin, jos henkilöitä tunnistetaan, joita ei aikaisemmin tunneta. Harvemminhan kukaan sanoo kotonaan, jos ei sitten ole oikein erikoisesta perheestä, että nainen, tulepa tänne, tai mies, mene tuonne ja tee sitä, niin ei kauhean kohtelijalta kuulosta mun mielestäni, että sehän on aina perusolettama silloin, kun ei ole varma, että kuka on kyseessä, ymmärtääkseni, että kun ei tiedä nimeä eikä tunne henkilöä, niin sanoo, että tuo nainen tuolla esimerkkinä. Kyllä, just näin. Joo, ei se mun mielestä, niin en näe siinä kyllä mitään pahaa. Ja näinhän on aina ollut. Eli ammoisista ajoista asti on ollut mies ja nainen, ja vasta myöhemmin on tullut tämä opassa taisteluhelikopteri siitä sukupuolivalintaa, kun ollaan rekisteröitymässä johonkin palveluun. Eli sä et välttämättä tästä niin hirveästi innostu tästä tavallaan siitä kirjosta niitä sukupuolia? En. Kyllä mä näen, että sukupuolet on mies ja nainen, ja sitten tietysti on näitä tiettyjä poikkeamia, mitä biologisesti on. Voidaan todeta, että on vaikea ehkä määritellä syntymän yhteydessä tai näin poispäin, mutta jos joku haluaa sitten olla jotakin muuta, niin selvä, mutta emme niin kuin voida lähteä siihen, että koko yhteiskunta miettii, että mikä 150, emme ainakaan pysty niin kuin määrittelemään, jos me mietitään vaikka tietokantoja tai muuta vastaavaa, niin sitten se on loputon suo. Mutta eikö se ole hassu juttu, että jos nykypäivänä saa niin kuin periaatteessa valita, mitä haluaa kannattaa, eikö vaan? Niin sanotaan esimerkiksi, minä itse, kun olen tämmöinen tavallaan niin kuin, tietyllä tavalla realisti siinä mielessä, että mä niin kuin pidän ydinvoimasta, en mä sitä peittele, niin mä haluaisin ostaa ydinsähköä. Mutta yksikään sähköfirma ei myy ydinsähköä. Myydään kyllä vesisähköä, myydään fossiilitonta energiasähköä, myydään tuulisähköä. Miksi yhteiskunnassa ei myydä mulle, mitä mä haluan ostaa? Siinä on varmaan se, että tiettyjä asioita pidetään niin sanotusti oikeina valintoina tai hyvinä valintoina, ja sitten tiettyjä asioita ehkä ei pidetä niin hyvinä valintoina, ja sitten niitä ei ehkä tarjota. Eli onko mä paha ihminen? Ehkä joidenkin mielestä sitten olet. Mutta miten se voi olla, että markkina määrittää mut pahaksi ihmiseksi, että ne ei pysty myymään mulle jotain, mitä on olemassa, ja mä haluaisin ostaa? Eikö se ole aika absurdi tilanne sun mielestä? On. Siis tässähän on, tämä on poliittista korrektiutta. Siitähän se loppuviimeksi on kyse, eli nyt myydään hyvää oloa, että ostat tästä tuulisähköä, niin olet hiukan parempi ihminen. Eli sä periaatteessa ostat omaa tuntoa sillä. Tietysti moni ostaa ihan niin kuin aidosti hyvistä periaatteista ja syistä, että haluaa ostaa uusiutuvaa sähköä, se on ihan okei. Totta kai. Ja se on niin kuin perusteltua. Siis missään nimessä mäkään olisi ottaa keneltäkään mitään pois, Kyllä. Vaan mä oon nimenomaan just niin kuin sanoin, tälleen niin kuin libertariaanihengessä tässä, että tehköön ihmiset mitä haluavat, kunhan eivät loukkaa toimillaan muita. Mutta sitten nyt päästään tästä aasisiltana siihen, että paljon on ollut keskustelua tässä muun muassa Petteri Orpo, kokoomuksen puheenjohtaja, joka väitteli sitten Jussi Halla-ahon kanssa, niin hän ehkä, tai sitä on ainakin tuolla sosiaalisessa mediassa jonkun toimesta linkkailtu, miten hän ei sitä väittelyä sitten oikein voittanut, koska hän teki sellaisen statementin ja puheenvuoro siinä, että etkö sinä, Halla-aho, usko ilmastonmuutokseen. Niin itse mä näen sen niin, että se ilmastonmuutokseen ei saisi olla niinku uskon kanssa mitään tekemistä.
mutta että nyt taas päästään siihen, niin jos sanoo, että mä en usko ilmastonmuutokseen, niin sitten jollain tavalla kieltää sen heti, että ei ole olemassa ilmastonmuutosta. Mikä tämä sun näkemys tähän kuvioon? Joo, se on ehkä ihan totta, että ilmastonmuutoksesta on tullut tietyllä tapaa uskonto. Eli joko sä uskot siihen tai sitten et, ja ehkä se ei ole se oikea tapa, millä sitä pitäisi lähestyä. Eli se on vähän kuin tämmöisiä fanaattisia piirteitä, että sitä ei voi edes kyseenalaistaa millään tapaa. Eli varmasti ilmasto on aina muuttunut ja näin poispäin. Ja sitten, että mikä on ihmisen vaikutus, niin sitä ei varmaan kukaan pysty ihan niin tarkkaan kuitenkaan sanomaan. Ja tiedekin on semmoinen, että se jatkuvasti saadaan uutta tietoa ja edetään. Niin, Petteri oli ilmeisesti näin sitten sanonut joo, Jussille. Joo, ja voidaan se video myöhemmin sitten, sitä ei nyt valitettavasti saada tähän, mutta voidaan linkata se YouTube-linkki tähän videoon sitten, Joo. Että porukka pääsee katsoa se, jos haluaa. Mutta että näin oli tapahtunut, ja tässä niin kuin, tullaan siihen tulokseen, että mun mielestä on vaarallista just niin kuin pelata asioiden kanssa, mitkä on niin kuin tekemisissä niin kuin uskon kanssa siinä mielessä, että kaikkihan pitäisi perustua tietyllä tavalla faktoihin, ja sen takia se suurin ilmastokritiikki tällä hetkellä kai on, tai tämmöinen, niin kuin, en tiedä miksi sitä sanotaan keskustelussa, on mun mielestäni se, että tulisiko Suomen osallistua siihen täyspainoisesti, koska jenkithän nyt lähti tästä Pariisin ilmastosopimuksesta, ja se syy siihen oli ainakin jenkkien perusteiden mukaisesti, että se ei aidosti hyödytä sitä ilmastoa, vaan he pystyy sen paremmin hoitamaan olemalla mukana siinä Pariisin ilmastosopimuksessa, ja vaikka kaikki naurokin sitten jenkkien presidentille kova ääneen, että eihän ne pysty sitä sitten tekemään ilman, niin ainakin niin kuin tilastojen valossa nyt on kuitenkin parantunut Jenkeissäkin teollisuuden niin kuin tämä ilmansaasteiden määrä, mutta liekö se sitten siitä kiinni, että se on jouduttu vähentää teollisuutta, niin sitä on vaikea sanoa. Niin, itse asiassa Jenkeissähän on varmaan teollisuus jopa lähtenyt kasvuun nyt Trumpin kaudella, ja vaikka tämä ilmastosopimuksesta lähdettiin, niin siinä mun nähdäkseni, mitä on tilastoja kuullut ja lukenut, niin Jenkeissähän on ilmeisesti nyt CO-päästö tippunut eniten koko maailmassa, enemmän kuin missään muualla. Okay. Ja toisaalta sitten, joku voi ehkä tämän faktan tarkistaa, mutta ainakin näin tämmöisen tiedon olen kuullut, että olisi tosiaan laskenut enemmän kuin muualla. Joo, linkataan se tähän videoon. Joo, ja sen lisäksi tietysti, niin kun katsoo sitä ilmastosopimusta, niin kyllähän se aika huono Jenkeille oli. Eli jos siellä esimerkiksi Kiina ja Intia saa 10 vuotta vielä lisätä päästöjä ja sitten pitäisi alkaa vasta leikkaamaan ja Jenkeissä ja täällä Suomessa ja Euroopassa aletaan heti leikkaamaan ja meillä on paljon tiukemmat tavoitteet, niin kyllähän se tarkoittaa sitä, että meidän teollisuus silloin alkaa helposti siirtymään sinne Kiinan suuntaan ja kilpailuetu on silloin Kiinalla ja Intialla ja näillä mailla, ketä saa vielä saastuttaa enemmän ja meidän pitäisi täällä sitten Suomessa kärvistellä ja näin poispäin. Eikö susta tunnu erikoiselta, että Sanna Marin ja kumppanit, niin joiden pitäisi olla näitä Suomen suurimpia demarimöhömahoja, niin ne henkilöt tekee näitä ratkaisuja, jotka ajaa meidän paperituotannon alas seuraavassa 10 vuodessa, niin kuin Björn Wahlroos sanoi tuossa haastattelussa, että 10 vuoden päästä niin saattaa olla, että puolet paperikoneista sammuu, mitä on tällä hetkellä käynnissä. Niin mieti, kuin iso juttu se on. Miksei siihen voitaisiin, sehän olisi periaatteessa, se on se työntekijöiden puolustavan puolueen tehtävä. Ja mulla on semmoinen tunne, että työntekijöiden puolue on nykyään kokoomus. Just näin. Se on just näin, eli se on kumma, että teollisuus ajetaan täältä väkisin pois, just erilaisia, ilmastopolitiikka on yksi siihen. Meillä on kuitenkin jo niin kovat standardit verrattuna muuhun maailmaan, ja me ollaan kuitenkin suhteellisen pieni maa. Eli ehkä se olisi ilmastoteko, että se teollisuus olisi Suomessa tai Euroopassa, missä on paremmat standardit, kuin se, että me täällä kiristetään ja ajetaan se semmoisiin maihin, missä on löyhemmät standardit, niin eihän se millään tavalla nyt edesauta sitä asiaa, mitä he väittävät ajavansa. Eli siinä on kyllä niin kuin iskun paikka kokoomuksellakin.